Hyvää iltaa. Kävin juuri tarkastamassa metsäpaikan ja pystyssä edelleen on. Palautetta ei ole edelleenkään tullut, mutta se on joko merkki siitä, että ihmiset ei käytä metsää tai meillä ei vielä ihan hirveästi seuraajia tai ihmiset ei ole muuten vaan vaivautunut. No, oli miten oli. Ei se haittaa. Olin erittäin yllättynyt, että se siellä yhä oli yleisön osastoineen paikalla. Mikä sinänsä oli ihme, joten se on ollut nyt jo maanantaista asti pystyssä. Alun perin en uskonut sen elävän yhtä päivääkään, mutta ihan hyvin menee. Jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Siinä saa samalla myöskin liikuntaa metsässä. Täällä on aika mukavaa. Pystyy hengittämään mukavasti ja kaikkea. Joo. Niin, näin siinä käy, kun ei käsikirjoita etukäteen, mitä sanoo. Selvä. Metsätoimittaja Seppänen kiittää. Nähdään. Moi.